että joka kolmas suomalainen avaa jatkuvasti oven väärin. Älä ole huono oven avaaja, sillä tuskin mikään on niin helppoa kuin oven avaaminen. Oven avaamisen nyrkkisääntö on, että ovi avataan aina samalla tavalla. On tärkeää oppia kunnolla perusoven avaus. Ovea lähestytään rauhallisesti. 3 metriä ennen avattavaa ovea askeleet on sovitettava siten, että vasen jalka osuu ovenkarmin eteen noin 5 sentin päähän kynnyksestä. Oikea jalka jää taakse. Rytmisesti onnistuneen ovenavauksen perusedellytys on, että paino lepää vasemmalla jalalla. Asentonne on oikea, jos pystytte vaivattomasti nostamaan oikean jalan ilmaan ja pyörittämään sitä nilkan ympäri kaatumatta. Ojennatte nyt vasemman käden kohti kahvaa painon siirtyessä eteenpäin. Tämän liikkeen ansiosta paino siirtyy myös vasemmalle kädelle, joka ikään kuin